Mä aloitin viime vuonna. Mä olin pyöräillyt työmatkat lumien sulamisesta loppusyksyyn joka arkipäivä jo useamman vuoden ajan. Mutta aiempina vuosina, kun marraskuun pimeät, kylmät ja tuuliset aamut ja illat alkoivat, niin villari meni kellariin. Tällä kertaa mä ajattelin, joo, ehkä vähän koronaa, mutta silti vaakakupissa painoi eniten halu liikkua enemmän talvella. Joten mä päätin, että nyt jos koskaan on oikea aika aloittaa talvipyöräily. Onneksi ystäväpiirissä on pari konkaria, jotka ovat talvipyöräilleet jo pitkään, ja mä sain heiltä oikein hyviä vinkkejä aloittamiseen. Aloitetaan pukeutumisesta. On tärkeää, että vaatteet pitävät tuulta, mutta toisaalta hengittävät. Kerrospukeutuminen on tässäkin se juttu. Esimerkiksi merinovillaista kerrastoa alle ja päälle sitten tuulenpitävää kuorivaatetta. Paukkupakkasilla voi harkita hiihto- tai toppahousuja. Kädet ja jalat jäätyvät helposti, joten kannattaa varata villasukat talvikenkiin ja hanskojen alle sormikkaat. Ja päähän kasvot peittävä merinovillainen kypärähuppu. Lisäksi ei voi tarpeeksi alleviivata näkyvyyttä liikenteessä, joten heijastin liivit, heijastin hanskat ja otsalamppu päälle. Sitten siitä pyörästä. Pyörähän voi olla minkälainen vain, mutta vähän leveämmät renkaat kannattaa olla kuin maantiepyörässä. Nastarenkaat ei ole välttämättömät, mutta niillä pystyy ajamaan vauhdikkaammin, pysähtymään helpommin ja hallitsemaan polkupyörää vähän paremmin kuin kesärenkailla. Jotkut tykkää käyttää lisäksi nastakenkiä, mutta mä yleensä käytän niitä vain kävellessäni. Jarrut pitää toimia moitteettomasti, mutta koska välillä voi olla tosi liukasta, niin kannattaa ennakoida ylityksissä ja kaarteissa. Ja ylipäätään kannattaa aina ajaa vähän varovasti talvella. Siihen etuvaloon ja takavaloon kannattaa oikeasti myös panostaa, jotta näet liikkuessasi pitkälle ja jotta sinä näyt liikkuessasi pitkälle. Tutkimustieto Ruotsista osoittaa, että ihmisten halukkuuteen pyöräillä talvella vaikuttaa pikemminkin pyöräilyn infrastruktuuri kuin sää. Silti talvipyöräily voi Helsingissäkin olla välillä haastavaa, koska pyörälle tarkoitettua ajoväylää ei ole esimerkiksi aurattu, se on umpijäässä tai pyörätie katkeaa epäloogisesti, on remontissa ilman kierto-opastuksia tai sille on parkkeerattu autoja. Kannattaa aina käyttää sitä kuuluisaa maalaisjärkeä ja olla armollinen itselleen, eikä lähteä paahtamaan pyörällä, jos on erityisen liukasta, sohjoista ja paljon auraamattomia kinoksia reitillä tai jos on epävarma siitä omasta ajamisestaan. Talvipyöräilyn hyödyt, ne on kuitenkin kiistattomia. Se on ekologista, säästää aika usein aikaa ja rahaa, ja kaupan päälle tulee rutkasti hyötyliikuntaa.